Eilinkö sä sait tän kaiken vittu? Tässä on vaan. No eikö se ole ihan hyvä juttu? No eihän tästä nyt mitään tule. No ei tietenkään. Sä Älä vittu. Tässä on vaan levätty jo ihan tarpeeksi. Vittu. Älä. Hei. Ei näy. Eikö? En tietenkään. Vittu. Sä vittu. Ei. Eiks Naara ollut kotona? Ei sitä ennen vanhaa. Eikö uni tule? Eikö? Yläkermaa. Nimenomaan. No ei tietenkään. Vittu. Hei, älä nyt käsitä väärin. Hei, oot sä kunnossa? Nimenomaan. Hyvää lenkkiä. No en. Toiletissa. No eikö se ole ihan hyvä juttu? Ei.